Hyvää joulua kaikille. Hyvää ja rauhallista ja iloista ja onnellista ja onnellista iloista joulua ihan kaikille. Parempaa uutta vuotta. Ja tämä on semmoinen video tuolta, minkä mä nyt ajattelin tehdä YouTube-seuraajille ja Facebookin seuraajille iloksia niin kuin mun piti. Ja niin kuin nyt on jouluaatto 24. Päivä joulukuuta, eli se joulukuun pääpäivä niin sanotusti. Ja mä ajattelin semmosella katsoa, että kun mä oon yhden lahjoistanut itselle, niin mä halusin nyt tehdä siitä videon, että kun mä avaan sen ja näin, ja se on semmonen pieni ja vaatimaton, ja ne, jotka mut tuntee, niin tietää, että tämä niinku on hyvin vahvaa sarkasmia. Ja se olisi tässä. Tässä näin. Tuo muovi lähti tuosta pohjasta. Se on tässä näin. Titteri. Nyt avaa sen tuossa. Ja tarvii totta kai hyvän veistön. Tuolta avataan. No niin, anteeksi, olin seliiksi, mutta kun ei ole muutakaan paikkaa näin. No siis, tämmönen paketti, ja me ei taikin oikein näe mitään vielä, kun on näin, mutta pitkä johto täällä on. Ja varmaan moni tietää, mitä mä olen harrastellut tässä viime viikkoina. Auton tämä tulee kuitenkin. Mä päin istun tähän. Näin hyvä muisti mulla on. Tähän mä saan tämän. Tää täällä on lisää vielä. Totta kai, kun eihän tuossa ollut kuin yksi auto. Nyt se on tyhjä. Noin. Tämä irtoaa näin. Tämä on siis se. No niin. Nyt päästään oikein asiaan. Se on siis purleksiin lisää valo. Ja näin, otetaan tästä näin. Tulee komia tähän näin. Näin. Ihan polykarbonaatti näin. Se on todella niin kuin aika pitkä. Niin kuin näin pitkä. Näin, tämmöinen näin. Ja tämä on pureiluksi Black Boostin lippulaiva. Valokeilan leveys on leveämmin, tai yli 200 metriä oikeastaan. Siis on 200 metriä. Ja tämä on niin sanotus 400 wattia. Mutta 400 wattia, mutta tämä ei vie niin paljon. On kuitenkin, ja se on niin, kun huomaatte, tässä on kahdessa rivissä, ja siis mä oikeasti tätä haaveilu siitä lähtien, kun mä ensimmäisen pureiluksin lisävalon, mikä mulla on itse asiassa tuossa omassa Toyotan keulassa, otan tuo lamppu tuohon noin, keulassa, niin sitten kato,
mä ihastuin siihen, kun se mikä mulla nyt on keulassa, Toyota Corolla 91, niin se on kuin tuommoinen. Niin sitten että ihastui katso siihen valovoimaan, vaikka se on oikeasti tuommoinen, se on tuommoinen näin, vain. Se on oikeasti lyysää sinne, voisi sanoa, että kilometriin. Ja rupesin kattohan niitä parempia versioita ja sittenhän mulla haiski tämä näin, tuo tämä lippulaivamalli, tuota silmää. Ja se oli alennuksissa jo toistamiseen. Tai niin kuin silloin, kun mä katsoin ensimmäisen kerran, se oli alennuksissa. Ja se oli kyllä hauska juttu siinä, että mä niin kuin sain säästettyä melkein sen rahat. Että se oli alennus 169, kun se oli tuota. Mutta sitten se oli loppunut. Se oli loppu justiin, kun mulla melkein rahat siihen aikaan. Kun se alennus oli, niin mä olin saanut ne rahat kokoon. Sitten luki siellä sivulla, mistä mä katsoin, että se on parasta loppu tai niin tulossa 2 kuukauden, että no niin, sinne meni. Että ei muuta kuin mä sitten vähän kiivastutaan, niin silleen siitä tankkasin sen rahat oman autoon. Ja sitten tässä on tullut vähän takapakkeja noin ei rahahommissa, mutta tuossa sähköisissä asioissa. Ja sitten kun mä ajattelin, että nyt mä en kyllä kerkeä mistään saada ennen joulua. Ja sitten mä menin Kokkolaan. Mun oli Kokkolassa kävin asioilla. Sitten mä muistin, että Kokkolan työkalu S, kato, myy pureluksia. Mä menin sitten Kokkolan työkalu S ja sitten menin ja kyselin, että että tehän myytte pureluksia. Niin sitten joo, myyhän. Että olisiko teillä oikeasti, mä laitoin kädet niin kuin näin, että olisiko teillä olisi mahdollisuus tilata tai saada teidän kautta ostettua semmoinen pieni ja semmoinen vaatimaton valo. Mutta joo, totta kai minkälainen. Sitten mä sanoin pureluksin Black Boost S 10-70 400 wattia. Sitten se näppäili siinä ja se katsoi niin kuin näin. Katsoin sen lasien niin yli ja katsoin taas konetta taas. Niin se oli puolituttu se omistaja tai se puolituttu se myyjä. Niin, sanoin sitten että mistä kohta tämä on uusi talokuulle vaatimaton. Ja mä otan, joo, onnistuu, että kyllä mä en niin saada se sulle. Ja sitten se tulee ensi viikolla. No mä otan, ei siinä mitään, että se menee joulun jälkeen. Sitten olin eilen kaupassa, halpahallissa. Ja mulla puoliso ja sitten mä olin justiin kassalle. Mä äkkiä laitoin ne ruuat ja kaikki tiedät, ne ostokset siihen kanavaan. Sitten niin kuin siihen, sanokaapa nyt, liukohinnalle. Ja sitten mä ajattelin katsoa, että täällä on tuntematon numero. Tai niin kuin numero näkyy, mutta ei niin kuin tiedä, näkyy nyt kukaan. Mä että uusi talo. Niin oli hetken hiljaisuus. Niin kuului vaan, että joo, täällä työkaluessa sitä päivää, että tämä sun pieni ja vaatimaton valo olisi täällä. Että onko mä, että joo, se tuli pikatoimituksen. Ei muuta kuin äkkiä kotiin ja tein ruuat valmiiksi. Niin kuin ruuat valmiiksi sanoi diskipöytään tuohon hellalle jäähtyä sen ruuan, lähin Kokkolan haija. Hyvä, kun se niin se haki sitä valua ja mä että onko se nuo yksi sinun törkiä suuri halako. Sitten se sanoi vähän nauriskeli se myyjä, että no kun ei munkaan missä tämä mikään niin pieni ja huomaamaton halako tämä sun valo sitten. Se sanoi, että on ensimmäinen kerta, että sitten siihen Kokkolan työkalussa tilataan tämmöisen mittakaavan valoja. Sitten se kysyy, että mihinkä vehkeeseen tämä niin tulee.
Mä ajattelin, että Toyota Corolla 91 hatchback, niin se katto vähän silmät pyöränä, se kun heti katsoi kyllä silmät pyöränä ja vähän aikaa oli hiljaa. Ja, joo, semmoinen auto. Niin sitten sanoi, että saanko kysyä jotain? Mutta joo, ilman muuta, saat ihan kysyä ihan mitä vaan. Niin, että, sitten kun se on valmis se, että olet saanut valon paikalle ja suunnattua kaikki, että se on niin kuin käyttökunnossa. Niin tuuppa ihan näyttää, että mä kyllä haluan nähdä oikeasti ihan nähdä. Mä ajattelin, voi mä tulla kyllä näyttää, ei siinä. Siinä mitään. Ja sitten mä lähdin ja mä ajattelin, että mä avain noita eilen tämän, mutta en kyllä malttanut. Mä ajattelin, niin maltoin siis, että kyllä hitto mä, että mä avaan aattona sen. Että avaa. Nyt mä sitten avasin tämän näin ja tämä on kyllä, tämä on kyllä aika makea. Tämä on niinku tämmönen. Tämä on nyt sohvan päällä, että mä nähdään, te näette tämän, mutta se on niinku mun polovista poskeen asti. Metri 7 senttiä noita olovoimaa ja on koko ajan voimaa niin sanotusti. Ja mä sanon tätä, mä oon sanonut joillekin ja aika monellekin on sanonut, että tämä on niinku pureluksi mörkövalo. Eikö tämä ole aika mörkö? Ja mä laitoin yhteen sovellukseen, missä on juttelukanava, niin että laitin kuvaa, että sun oli paketissa vielä että mörköpaketti, mutta vielä on mörömpi sisältö. Ja kyllä tämä oikeasti tämä on ihan sikamörkö. Ai jättäkö kuule, tällä kuule saa kuule sitten, kun valoa laittaa, niin kyllä kuule. Ryttyy kuule heti kuule, kun ai jättä kuule, näkyy kuuhun asti, kuule. Ai jättä. Jaa, kato, tässä oli tämmönenkin valaaminen. Hei, siinä mitään. Tuo on hyvä. Joo. Sitten ostin samalla relejohtosarja, niin kuin DTP on se, mikä kuuluu. Ja tässä on vain yksi pari noita lisävalo tukirautta, mä ostin oikeastaan yhteensä kolme. Ja mulla on itse asiassa nyt kolme ja mä ostin 400 senttiä johtua. Ja ei muuten ollut kallis niin kuin näette. Ikoho. Ei ollut kallis ei ollut kallis kuule Kokkolan työkaluessa johto. Se on mä niin kuin sanoin, että valostorella oli 7.44 vai mitähän se oli, 400 senttiä. Ja Kokkolan työkaluessa se oli samanlainen johto niin kuin, niin 2 euroa metri. Niin mä, hitto, mä sanoin, että multa on 4 metriä heti. Ei ollut paha. Että eikäs siinä, että nyt vaan välipäivinä kuule Toyotan keula asentamaan. Ai jättä. Nyt on niinku huomaat varmaan niinku viimeisessä videosta, missä näitte mut näin, niin oli hiukset päässä. Nyt mulla on lyhyet hiukset, kun isosisko leikkasi ja toissa päivänä leikkasi ja tänään me itse asiassa isosiskon ja hänen perheensä luo jouluaterialle. Huomenna sitten mennään omille vanhemmille ja semmoisella tämän. Mutta oikeasti ihan kaikille seuraajille, uusille ja vanhoille ja kun mä laitan tämän Facebookin tykkäjille ja seuraajillekaan, niin erittäin hyvää ja rauhallista ja iloista ja onnellista ja valoisaa joulua ihan kaikille. Ja välipäivinä tulee videota siitä, että mörkö pureiluksi mörkö
lisävalvoa ruveta asentelemaan. Ja mä tein videossa pätkiä ja siitä mä varsinkin tein pätkiä kuule, kun se on päällä ja kytketty. Ja kun mä lähden pimeällä tiellä, niin voi vain kuvitella. Mutta tällaisella videolla nytte ja ensi video onkin ihan vähän parempi. Niin kun toiminnaltaan, niin ei muuta kuin kaikille seuralle oikein mukavaa joulua ja tykkääjille ja tykätkää mun sivusta, seuratkaa mun YouTube-kanavaa, Rokkarin alaviiva elämää. Moi!